Okei, aika alkaa nyt. Niin. Eli siis ihan niin monta tuotetta saa ottaa kun haluaa. Sieltä ihan mitä tahdot. Tää, Hyvä, jep. Tää on paras Celsius. Noniin. Sitten eteenpäin. Joo. Hyvin on vielä aikaa. Puolet jäljellä. Kiri. Ota vaan, älä ihailemaan. Voi mitä? Hyvä työtä. Vielä lähti. Aika loppuu. 3, 2, 1. Nyt! Hyvää työtä. Haluatko vielä esitellä tän sun saaliin? Joo, voin mä näyttää. Täällä on aika paljon kaikkea, mutta tämmönen mukki. Sitten mä otin tästä vaan jotain tämmösiä laastareita ja harjoja. Ja tää oli ehkä mun lemppari tää Celsius. No hyvin sä oot kyllä kerätty. Hei, onnittelut. Kiitos. Hyvää työtä.